Saanko mä taas potkut? Sori, kun mä puhun suoraan sulle siitä ryöstöstä. Mä ajattelin, että se varas vei vaan rahaa. No kyllä saat jatkaa Moosessa. Mut sun pitää nyt skarppaa. Ja kunnolla. Joo. Kiitti. Mä lupaan sulle. Ei dokailu eikä mokailu. Mitä sä oot niin panikissa siitä lippaasta? No siellä oli yksi paperi, mitä mä haluan, että kukaan lukee. No mut se varas olisi varmaan vaan rahaa. Sä oot varmaan oikeassa. Se lappu on todennäköisesti hävinnyt lopullisesti. Ois kyllä siistiä päästä joskus sademetsään. Mä oon ollut. Ei ollut kyllä hirveän siistiä. Ötököitä ja käärmeitä ja koko aika älyttömän kuuma. Mä en ole käynyt Ruotsia kauempana. Faija oli tosi nihkeä lähteä mihinkään, kun se oli aina vaan töissä. Kaipaat sä sun isää? En. Tai aina pikkasen. Ehkä te vielä saatte väline kuntoon. Sä tiedät, miten paljon mä oon vääntänyt mun faijan kanssa. Ja nyt me asutaan täällä sulassa sovussa kämppiksinä. Nee. Hyvä, että mullakin on nyt ihmisiä, jotka hyväksyvät mut tämmöisenä. Mä luulin, että ootte Iidankaan loppuelämänne. Pitää vissiin etsiä uudet säädöt. Mä en jaksa puhua enää siitä valittajasta. Te siitä, onks Jiri rento pomo? En mä sitä muuten enää duunissa. Tuli vähän sekoiltua. Mitä on semmoinen sekoittelee liian vahvoja drinkkejä vai? No joo, mut vaan itelleni. Mä otin vähän kuppia silloin Eliaksen ja Miskan kihlajaisiltana. Sammuin takahuoneeseen ja tää kassa pöllytti. Okei, no todellakin ihme, että Jiri on laittanut sua kiertoon. Niin, mä sain ne massit takas. Ne tiputettiin meidän postiluukusta. Siis kuka kääntää kassa ja palauttaa ne rahat? Poliista päivää. Onko omistaja paikalla? Ei. Voinko mä ottaa jotenkin? Joo. Löydettiin tällainen erää ratsia yhteydessä. Kiitos. Et just sanonut, että sä sait ne fyrkat takas jo? Just se pussi, mikä pöllitti. Mä itse tilitin tän. Mistä ne sun samat rahat sitten tullut? Ei sit varkalta ainakaan. Onko se saatu kiinni? Joo. No, nyt sun on ainakin pakko myöntää, että ei mulla ollut mitään tekemistä tämän kanssa. Onko sua syytetty tästä? Joo, me dokattiin yhdessä silloin, kun toi kassa käännettiin. Sori, kun mä syytin sua. Perussettiin. Mut mikä tää juttu nyt on? Niin, kun tietäis. Eli ne massit, mitkä palautettiin sulle, ei tosiaan ollut meidän kassasta? Ei ollut. Siis ne on jotkut muut massit. Ja sä et valehdellut, että ne oikeasti kuljetettiin teidän postilukusta? En valehdellut. Kysy vaikka Kallelta. Okei, uskotaan. Joku olisi varmaan pelastaa sut potkuilta. Tiedätkö vähän ylimääräistä? Siis mitä mä näille oikein teen? En mä tiedä. Sustahan se on kiinni. Nämä on Moosen massit. Ei oo. Sähän palautit Moosen massit jo ajat sitten. Mun tili täsmää. Ota nyt ne. Ennen kuin muuta mieleni. Lari, haloo. Sori, mä olin vähän omissa maailmoissa. Joo, huomasin. Entä sulle? Voisi ottaa ton talon salaatin mukaan. Sä voit varmaan tarjota se Kallelle, nyt kun oot rauhissasi. Miten niin? Niin. Ne rahat, jotka tuli meidän postiluukusta, ei ole ne, mitkä pöllittiin. Mistä ne sit on kotosi? Niin kuin tietäis. Joku on tullut 1600, enkä mä edes pyytänyt. Mä luulin, ettei ketään edes kiinnostaisi.
Oot sä ready? Joo, ihan just. Hei, mennäänkö leffan jälkeen syömään? Vaikka se susimestään? No joo, mutta eikö se aika kallis? Mä saan palkan vasta ensi viikolla. No, mä tarjoan tietty. Mistä lähtee sulla ollut rahaa? No, mitä mä tässä valita? Mennään tömyöstä. Joo, me vetää takkiin. Mä tuun ihan kohta. Okei. Okay.